Tervetuloa Ideaparkin miesten maailmaan. Konepark tarjoaa monenmoista moottoripäristintä mönkkäreistä ruohonleikkureihin ja lehtipuhaltimista veneisiin. Me ollaan täällä Ideaparkissa. Koneparkin uudet tilat aukastiin tässä justiin. Ja meillä löytyy täältä monenlaista pienkonetta, mopot, skootterit, mönkijät, varusteita runsaasti niihin. Ja raivaussahat, moottorisahat, stilihiä löytyy, veneitä löytyy, veneiden perämoottoreita. Ja tosiaan varusteita on runsas kasa. Eli skoottereita meiltä löytyy esimerkiksi kiiveitä. On nelitahtista ja kaksitahtista konetta ja Kymkoo, Riejun mopoa löytyy siitä ja Peukeutti tuli nyt vielä uutena tähän sitten, että on nestejähdytettyä, ilmajähdytettyä konetta ja käytettyä konetta tietysti otetaan vaihdossa ja myydään uutta mielellään eteenpäin. Parisenkymmentä skootteria löytyy nyt tällä hetkellä uutta konetta suoraan ja pari käytettyä. Ja kyllä se varmasti nelitahtikone on suositumpi, voisin kuvitella, että siitä ei tule sitä kärryä. Että monihan karttaa sitä kaksitahtikoneen käryä ja vaikka siellä on tullut mansikatuoksuiset kaksitahtiöljyt, että pakokaasu ei enää haise semmoiselta, mitä se oli aikaisemmin. Mutta kyllä se nelitahtikone taitaa tänä päivänä olla kumminkin se, mitä ihmiset ostaa. Ja pääsääntöisesti nuoret tietysti hakee skootteria, mutta kyllä niitä menee varttuneemmillekin. Itselläkin on skootteri kotitaloudessa ja vaimoisella käy käsin töissä. Se on kätevä ja kohtuu halpa käyttää, että polttoainekulu on kohtuullisen pieni. 400 kuutioista lähtee nämä rinnakkain istuttavat trapperit, että se on meidän omaa maahantuontia ja 500, 700 ja 800 kone löytyy, että 800 on sitten V2-moottorilla malliston tehokkain. Varusteita löytyy niihin, että tuulilasit, katot tarvittaessa ja se on kesällä mukava kruisailupeli, että tieliikenteeseenkin. Sitten on ihan maastomönkiä, perinteistä mönkiä löytyy runsas valikoima, että siellä on myös 400, 500 ja 700 kuutioiset, että vaihtokoneita löytyy joku siellä. Meiltä löytyy varusteita, renkaat löytyy täältä ja erinäköistä on jopa kyntöauraa saatavissa, ruohonleikkuria. Ja lumilinko nyt taitaa olla vähän huonommilla tällä hetkellä, mutta kerro, mitä teillä on täällä esittelyssä. Meillä on täällä trapperimönkijät, nämä side by side ja sitten nämä ATV-mallit. No tämä esimerkiksi, minkä päällä mä istun, tämä on 400, tämä on niin kuin edullisin nelivetomönkijä mallisto. Ja sitten on näitä on niin kuin 400-700 kuutioisia näitä mönkijöitä. Ja sitten on toisena niin kuin mallistuna on noita rinnakkain istuttavia malleja, mitkä on taas 400-800 kuutioita. Kumpi on suositumpi? No tämmönen normi perinteinen mönkijä on vielä tällä hetkellä, että noita tietysti lisää suosia on koko ajan enemmän ja enemmän noin rinnakkaisuttavat mallit. No tässä näkyy olevan edessä tämmönen lumiaura. Mitä kaikkia varusteita mönkijöihin ostetaan ja mitä on tarjolla? No toi lumiaura on kaikista yleisin, että kyllä melkein 90% niin kuin haluaa sen lumiauran siihen mönkijään, että lumitöitä tekee, kun iso piha, että paljon kolattavaa, niin se on sitten helppoa. Ja toiset peräkärryjä, kaikennäköisiä rankakärryjä ja vähän näihin saa kyntöaurat sun muut sitten maataloustarvikkeet, mutta ne on vähän harvinaisempia sitten. Aika monella taitaa olla vielä semmoinen käsitys, että mönkijä on tämmöinen hauskanpitoväline, mutta siitä taitaa olla aika monelle hyötykäyttöön. No joo, kyllä niin kuin aika harva ostaa pelkkään hupiin sen, että kyllä niin kuin työhön se niin kuin ostetaan ja sitten ehkä vähän johonkin siinä kumpaankin niin kuin oikeastaan. Mikä on mönkijän etu verrattuna vaikkapa mökkitraktoriin? No, kyllähän tällä on tietysti, tämä on niin paljon monipuolisempi käyttää ja ehkä helpompi tällain 20-30 asteen pakkasessa pistää käyntiinkin kuin se traktori. Että mikä on se kokoluokka, mikä on suosituin näistä? No suosituin on ehkä 500 kuutioinen, 400 kuutioinen tämä normimönkijä. Sitten tietysti isommat on, mutta ne on niin kuin, että joka työhön niin kuin, se työkäyttö ei vaadi välttämättä tuommoista 700 kuutioista. Että no, otetaanko nämä yleensä maantiekäyttöön vai otetaanko ihan vaan sanotaan piha- ja metsäajelua? No kyllä pääsääntöisesti ihan niin kuin offroad-mallina, eli ei tielle. Että mä sanoisin, 30% voisi mennä tiekäyttöön.
Mites tällaisen mönkiä, minkä verran tämä vaatii huolenpitoa? No ihan tietysti, no voisi sanoa, että huollot vähän samalla lailla kuin moottoripyörissä, että pari kertaa vuodessa huoltoon täytyy viedä ja niin poispäin, ja tietysti normaalia semmoista, mitä nyt yleensä moottorivehkeissä on. Stilhin valikoima meiltä löytyy sieltä, että ihan mökkisahasta ammattisahaan löytyy valikoima, että siinä on 25 sahaa suoraan hyllyssä, ja Stilhin valikoimahan on uudistunut nyt aika lailla, että siellä on tullut ihan voisi sanoa täysin elektronisella järjestelmällä, ei tarvitse enää kaasuja säädellä mitään, että kone säätää itse itsensä täysin. Sitten löytyy raivaussahaa. Ihan siimaleikkurista voisi sanoa sinne ammattikäyttöiseen raivaussahaan, ja monitoimikonetta löytyy. Puhaltimet löytyy Stilhiltä myös sitten, että kun syksy tulee, niin saa lehdet puhallella, ja on todella tehokkaita koneita. Ja varusteet tietysti näihinkin löytyy, ketjut, laipat, viilat, teräketjuöljyt ynnä muut, että monenlaista löytyy kyllä hyllystä. Ja joo, meillä on tässä Vikingin ruohonleikkuri, että työnnettävästä ihan ajoleikkuriin, ja on monta mallia saatavilla. Jyrsintä ja sitten silppuria Vikingiltä myös. Itävaltalainen merkki ja hyvin laadukas. Suomiveneen katamaraanimalli ja todella vakaa kalastusvene. Voi vaikka kolme ukkoa seistä laidalla samalla heitellen, niin ei keikahda. 15 heppainen on perämoottorin suositus tähän malliin. Ja runsaasti säilytystiloja. Kalat saa tarvittaessa vaikka tähän keskipenkin alle jemmaan. Ja ui kohtuu matalalla ponttoneittensa ansiosta. Ja tyrnä hyvä vene. Jos ei perinteiset vaateliikkeet miesväkeä kiinnosta, niin tervetuloa meille. Meiltä löytyy runsas valikoima erilaisia moottoripäristimiä ja laitteita. Että toki naisetkin on tervetulleita myymäläämme. Tervetuloa.